No niin, tervetuloa kaikki. Katselle tällä hetkellä Billiard Lovers Finland. Tänään meillä on aivan huikea porukka tässä edessä. Meillä on nimittäin Taomin tiimi ja keskustellaan aivan mahtavasta tuotteesta, mikä on lyönyt läpi ympäri maailmaa ja sen kasvu vaan jatkuu. Ketä meillä on tänään haastattelussa? Mä oon Toni Ursin, Taomin kehittäjä ja toimitusjohtaja. Morjes, mä oon Kinnus Ali ja tehtaanjohtaja. Minä olen Joonas Ohtonen ja vastaan tuosta myyntipuolesta ja myöskin pelaajasopimukset kuuluu repertuaariin. Kiitos paljon, että olette kaikki täällä ja pitää heti ensin nyt sanoa, että kuuntelin nimet, niin siinä on niinku TA ja O, teidän nimet. Ja sitten puuttuu vielä tuosta M-kirjain, niin kuka tämä herrasmies on? Kirjan M on Mika Immonen, eli The Iceman, Suomen kautta aikojen paras poolin pelaaja. Ja hän tuolla Amerikan puolella asustelee ja on vähän niin kuin meidän tuommoinen ambassador, eli lähettiläs, niin kuin se oikeasti kuuluu sanoa. Ja siinäpä me ollaan neljästään sitten etiketissä. Hall of Famer ja parikertainen maailmanmestari. Kyllä. Ja aivan mahtava. Ja pelaako Mika myös Taomilla? Kyllä, kaikki meidän välineet on hänellä käytössä ja erittäin kriittinen tuommoinen tuotetestaaja. Että sille kun lähettää jonkun tuotteen, jos se on hyvä, niin se tulee bumerangina takaisin. Että aivan mahtava. Äärimmäisen tärkeä. Mites toi Taoma? Mä oon kuullut ainakin joskus, muistaakseni kun ollaan Joonaksen kanssa juteltu, että sillä on myös joku syvempi merkitys kuin pelkästään teidän nimikirjaimet. Joo, no se oli niin kuin alusta asti meille semmoinen tärkeä juttu, että jotain pitää keksiä, joku hyvä niin kuin yhdistelmä, että missä olisi kaikki tuossa niin kuin itse nimessä mukana. Ja sitten niitä pengottiin vaikka mitä sanakirjoja ja historiankirjoja ja sitten löytyi sieltä, että jollain vanhalla iirinkielellä tarkoittaa hyökkäystä, eli hyökkäys. Sehän sopii biljardiin, jos johonkin, kun pitää voittaa peli, niin pääsee hyökkäämään. Ja varmasti katsojia kiinnostaa ja muakin kiinnostaa. En sen paremmin teitä tunne Joonasta jonkun verran, mutta mistä te tunnette toisenne? No Joonaksen kanssa me ollaan tavattu parikymmentä vuotta sitten biljardikisoissa ja sieltä lähtien oltu ystäviä. Alin kanssa ollaan tavattu nuoruudessa. Niin. Samassa talossa. Samassa talossa tavallaan. Kyllä. Kyllä. Samassa talossa ja siitä asti on niin kuin jaettu näitä hommia keskenään. Eli teillä on hyvin tuommoinen luottamuskin, ainakin paistaa teistä, että teillä on tosi iso luottamus toisiaan, että hyviä ystäviä, niin varmasti kiva tehdä töitä yhdessä, kun pystyy luottamaan, että asiat toimii. On, ja se on pakollinen tässä hommassa. Ilman sitä ei voitaisiin tehdä kyllä mitään. Että kyllä. Ja teidän tuotteista sen verran itsekin on niitä käyttänyt, todella hyviä tuotteita ja mun käsittääkseni myös maailmalla ihan maailman parhaat snooker-pelaajat, poolipelaajat käyttää myös teidän tuotteita. Britanniassa snooker on, jos ei joku tiennyt, niin snooker on Britanniassa kansallispeli ja se on todella arvostettu laji Englannissa. Ja onko teillä jonkunnäköisiä sopimuspelaajia tai onko siellä ammattilaisia, ketkä käyttää teidän tuotteita? On. Meillä on paljon ammattilaisia, ketkä käyttää meidän tuotteita. Myös muut kuin ammattilaiset on ottanut tuotteet todella hyvin vastaan. Joo, kyllä. Jokaisessa eri biljardimuodossa niin ollaan kyllä tykätty meidän tuotteista. Että mikä siitä tuotteesta, varsinkin tästä kiksistä, puhutaan muista myöhemmin, mutta mikä siitä liidusta tekee niin hyvän? Minkä takia ihmiset haluaa käyttää sitä? No me ollaan haluttu alusta asti muuttaa vähän sitä liidun skeneä ja suuntausta. Liitu on aina ollut liitu, mutta sitten kun on ollut paljon puhetta kikeistä ja kaikista, siitä tuli semmoinen meidän haaste, johon halusin aikanaan tarttua ja ruveta ajattelemaan sitä asiaa muulta kuin pelkästään liidun kannalta, että pystyisikö liidulla vaikuttaa
tähän kikkiin, ja mä olin sitä mieltä, että siihen pystyy. Ja pitää tähän väliin katsojille sanoa, eli kikki tarkoittaa epäpuhdas osuma, milloin sanotaan, että pelataan turnauksessa, missä saattaa olla huomattavia rahasummia. Kun lyöt toiseen palloon epäpuhtaasti, niin lyönti lähteekin väärään suuntaan. Ja tällä tuotteella ne jää pois hyvin pitkälle, ellei täysin kokonaan. Joo. Kyllä siinä ollaan päästy tosi hyvin tavoitteeseen, mihinkä sillä pyrittiinkin alun alkaen. Mä tykkään näistä väreistä. On ihan mahtavaa, että siinä on, mä oon itse maalarimestari ammatilta, ja on vihreä, sininen, pinkki, vihreä erilainen, niin ne on todella hyvännäköiset. Mä tykkään niistä tosi paljon. Kuka keksi nämä värit? No kyllä värit on niinku suunniteltu yhdessä, ja jokaiselle on jonkunlainen tarina, minkä takia näin. No, miksi pinkki? No se oli silloin alun perin, oli se rintasyöpää lähdettiin, niin kuin, että siihen voisi, että haluttiin tukea niin kuin sitä rintasyöpäjärjestön niin kuin tämmöistä hyvän tekevyyshommaa. Ja sitten se jäikin sitten markkinoille sen jälkeen, että pieni erä tehtiin vaan niin kuin rintasyövän potilaiden niin kuin hyväksi. Ja sitten se ihan huikea tarina. Joo. No mitäs sitten nämä muut värit, onko niillä jotain tarinaa takana, siinä on vihreitä ja sinistä? No sininen ja vihreähän on niin kuin kautta aikojen ollut noin liitujen perusvärit, että sitten vähän tuommoista spesiaalikin isketään tuonne väliin. Mutta joo, perusvärit on sininen ja vihreä ollut vuosikymmenet. Ja teillä on myös nahkoja. Tässä mä näen snookeriin, pooliin, mihin tahansa lajiin on kokoja ja myöskin sitten poolbiljardin aloitustippejä. Ja miten nämä on saanut alkunsa sitten? Koko Taom-tarina on alun alkaen lähtenyt tipeistä. Mä oon itse harrastanut lajia käytännössä koko ikäni. Ja tippitarina lähti siitä, kun mulla oli omasta kepistä nahka. Puhun nyt breikkitipistä, breikkikepistä ja breikkitipistä. Oli nahka täysin lopussa ja oli tulossa kisat. Tippi, jota silloin käytin, ei ollut saatavilla niin nopealla varoitusajalla. Silloin mä mietin, että eiköhän ton voisi tehdä itsekin. Ja rupesin sitä tippiä työstämään. Ja siitä tuli tosi nopeasti, sain tosi hyvän. Ja siitä koko tarina on saanut alkunsa. Toki se ei tällä hetkellä nyt ole enää se, mikä se ensimmäinen versio oli. Mutta niin sitten se jatkojalostui siitä ensimmäisestä tipistä. Ja tuote kehitettiin sitten oikeasti, kun siitä tuli toimiva versio. Eli aika hyvä tarina. Tarvit jotain, niin tee itse. Sitä voisi ehkä nykypäivänä maailmassa harrastaa vähän enemmänkin, niin voisi tulla tällaisia upeita tarinoita kuin niinku teidän tarina lisää. Ja entäs sitten tämä breikki, eli poolbiljardissa aloituskepin tippi, se on hieman erilaista materiaalia. Nämähän on nahkaa, eikö vaan nämä? Joo. Ihan snookeria, poolia, karaja, pyramidia, kaisa, mitä ihmiset ympäri maailmaa pelaa, niin onko niillä joku tietty juttu takana? Tuossa on tuo musta, eli se on niin sanottu normaali laminaattinahka, eli siinä on kerroksittain nahkoja 9 kerrosta. Ja sitten tämä sininen on se vähän spesiaalimpi, eli Toni halusi semmoisen nahan suunnitella, että missä olisi niin kuin kova keskikohta, mutta sitten olisi niin kuin pehmeät ne nahan reunat. Elikkä yhdistelmätippi. Yhdistelmätippi, eli tipin nimihan on Fusion. Eli siitä elikkä se onko Fusion, onko se kovempi kuin tämä musta? Ei, se kovempi on. Keskusta on kovempi. Niin kuin on, mustassa on eri kovuudet koko tippi. Eli sieltä löytyy ihan niin kuin soft, medium ja hard. Kyllä. Fusionissa on vain yksi kovuus. Okei. Okay. Entä mites tulevaisuudessa? Onko teillä jotain uusia innovaatioita mielessä tai tuotekehityksessä tai tulossa myyntiin pelaajille? On. Meillä on aina tulossa uutta ja kehitetään koko ajan tuotteita ihan jatkuvasti. Ja tälläkin hetkellä on tulossa uusi liitu markkinoille. Täältä löytyy tämmönen uusi prototyyppi, eli Tonihan on perfektionisti, eli hän haluaa, että vielä pystyy
ole parempi ja puhtaampi, että ei olisi mitään likaa missään. Eli täysin puhtaat peliolosuhteet, se on Antonilla ollut targettina. Ja Teemu Selänhän joskus sanoi, että kehitys loppuu tyytyväisyyteen, niin tuommoinen on tulossa tuossa jossain vaiheessa sitten. Me ollaan hyvässä asemassa siinä mielessä, kun meillä on paljon käytettävissä huippuammattilaisia. Me saadaan huippuammattilaisilta tosi paljon pyyntöjä, vinkkejä, tahtoja. Eli palaute on tärkeä. On. Ja pelaajia on erilaisia, eli toinen tykkää toisenlaista liidusta, toinen haluaa, että se on karhea, toinen ei missään nimessä haluaa, että on karhea, ja tehdään ns. Niin kuin kustomoituna melkein pelaajalle kuin pelaajalle. Ja sitten sen takia niitä on noin monta erilaista liitua meilläkin markkinoilla, että pystytään vähän niin kuin tarkemmin sitten pelaajan toivomuksia toteuttamaan. Joo, ja kuulinpa tällaisen erässä haastattelussa, että yksi maailman huippusnooker-pelaaja sanoi, että hän pelaa sillä teidän ensimmäisellä versiolla ja sanoi, että miksi keksiä autoa uudestaan, että hän haluaa pelaa tällä. Kyllä. Eli pelaajia on monenlaisia ja se on hieno homma, että te jatkatte kehitystä. Oli aivan mahtava saada jutella teidän kanssa, nähdä teidän upeita innovaatioita ja henkilökohtaisesti olen tosi kiitollinen siitä, että saatte jutella ja toivon teille todella hyvää menestystä teidän uralla. Siitä tulee varmasti loistava ja suomalaiset, hei, vähän lisää innovaatioita. Kiitos itselle, että jaksat tehdä tämmöistä prokkista, että saadaan biljardia maailmankartalle, niin kiitos itsellesi. Ja me nähdään kuule vielä seuraavan kerran hyvinkin pian. Stay tuned, subscribe ja tykkää ja kommentoi. Moi moi! Morjes! Morjes.